Tervepä vaan kaikille Tinkin kanavan katsojille. Tänään vähän erilainen video taas. Vlogi otos tuosta vappupäivästä, kun käytiin Sastamalassa vappuparaatiin osallistumassa tuolla vanhalla Korollalla. Täytyy sanoa, että yllätti hieman tuo väkimäärä, mikä siellä oli päivystämässä tien varsilla sitä paraatia. Täytyy toki nostaa peukku samalla myös tässä Vinkareen kotiseudulle, eli Sastamalalle ja Egen pizzeriassa tuli käytyä kebabi syömässä ja oli muuten sen verran täyttä vaateria, että huhu. Mutta mennään katsomaan millainen paraati se oli. Semmonen se oli se paraati. Ihan siistejä autojahan siellä oli, komeita kalustoa ja kelit nyt oli mitä oli, mutta ei niille voida mitään. Mutta painakaahan ihmeessä toki videolle peukku ja Tinken kanava tilaukseen, mikäli se ei ole sitten ollut teillä tilauksessa. Ja se on kuitenkin tämän videon osalta nyt sitten morjesta.